noihin plateolla. Ilo, onko lupa hyökätä? On lupa hyökätä. Voitte. Useampi kone perässä. Joo, sulla on kaksi konetta perässä. Sun takana olevan koneeseen osuttiin. Se joutui hyppäämään ulos. Yksi kone pois pelistä. Uusi kone sun perässä. Condor 1, kilo. Pääsit menettää siipimiehen. Condor 1, molemmat pihun kone puutettu alas. Condor 1, kiitos. Ja Lärille tiedoksi, Maus lähtee hyökkäämään 10 sekunnin päästä. Jollekin.